Kiitoksia. Eli teostyöryhmänä tätä esiteltiin tässä äsken. Tämä nimi ei ole kovin napakka, niin kuin näkyy. Ja se selittää sen, miksi on kivempi siitä teoksesta puhua. Eli tosiaan käsittelemme sosiaalihuollon työllistymistä tukevan toiminnan ja työtoiminnan lainsäädännön ja palvelujärjestelmän uudistusta. Mä oon Susanna Rahkonen ja osallistun tähän lain kirjoittamiseen STM:ssä Eveliina Pöyhösen kanssa. Ja Eveliina Pöyhönen, jonka piti olla täällä puhumassa tästä, ei tänään päässyt paikalle, niin tulin sitten hänen tilalleen. Mutta Eveliina Pöyhönen on sitten vähän laajemmin tässä ollut aivona tässä uudistuksessa, mutta olen toki tässä mukana. Ja erityisesti tämä lainsäädäntöpuoli ja sitten tämä tuleva hallituksen esityksen laadinta on sitten se, mitä minä tässä tähän kokonaisuuteen tuon. Ja kuten tuossa ihan alussa avauksessa kuultiin, niin lainsäädäntö on tärkeä, se ohjaa meidän ajattelua ja arvoja, mutta eihän lait ja pykälät ole kaikki kaikessa. Ne ei aina ratkaise asioita, mutta ne on toki tärkeät. Et tietysti sitten täytyy varmistaa, että on riittävät resurssit ja hyvä toimeenpano, että ne tuo sitten sen kokonaisuuden. Mutta nyt tosiaan puhun tässä tästä, mihin me tällä hallituksen esityksellä tähdätään. Mistäs nappulasta tämä menikään? Nuoli. Pitääkö minun suunnata sitä johonkin? Tosta. Tosta oikein. No joo, se pitää vaan osua. Toinen nuoli. No niin. Eli tässä näkyy näitä uudistettavia palveluita juuri sieltä lainsäädännöstä käsin katsottuna. Eli sosiaalihuoltolaissa siinä vanhassa jo pitkälti kumotussa sosiaalihuoltolaissa, niin sieltä löytyy vammaisten henkilöiden työllistymistä tukeva toiminta. Sieltä löytyy myös vammaisten henkilöiden työtoiminta. Kehitysvammalaista löytyy erityishuoltoon kuuluva työtoiminta ja työhönvalmennus. Ja sitten meillä on kuntouttavaa työtoimintaa säätelevä laki kuntouttavasta työtoiminnasta. Ja nämä on tässä uudistuksen kohteena. Eli tässä sosiaalihuoltolain 27d-pykälässä vammaisten henkilöiden työllistymisestä tukevasta toiminnasta säädetään niin, että sillä tarkoitetaan työhön sijoittumista edistävien kuntoutus- ja muiden tukitoimien järjestämistä. Ja sen kohderyhmänä ovat henkilöt, joilla on vamman tai sairauden tai muun vastaavan syyn johdosta pitkäaikaisesti erityisiä vaikeuksia suoriutua tavanomaisesta elämän toiminnoista ja jotka tarvitsevat TE-hallinnon palvelujen ja tukitoimien lisäksi muita tukitoimia työllistyäkseen avoimille työmarkkinoille. Ja toiminnan osana järjestetään myös työsuhteista työtä muun työllistymistä tukevan toiminnan ohella. Sitten sosiaalihuoltolain 27e-pykälä taas säätää vammaisten henkilöiden työtoiminnasta. Ja tämä tulee kuvaan silloin tilanteissa, joissa vammaisella henkilöllä ei ole vamman vuoksi mahdollisuutta osallistua työsuhteiseen työhön ja henkilön toimeentulo perustuu pääosin sairauden tai työkyvyttömyyden vuoksi myönnettäviin etuuksiin. Ja tavoitteena on toimintakyvyn ylläpitäminen ja edistäminen. No, kehitysvammaisten erityishuollosta annetusta laista löytyy seuraavaa, eli siellä on työtoiminnan ja asumisen järjestäminen sekä muu vastaava yhteiskunnallista sopeutumista edistävä toiminta. Sekä erityishuollon tarpeessa olevalle myös on pyrittävä järjestämään työhönvalmennusta, työtoimintaa ja muuta virikkeitä antavaa toimintaa. Ja sitten vielä laki kuntouttavasta työtoiminnasta on kohteena. Sen kohderyhmänä on pitkään työttömänä olleet henkilöt. Eli työmarkkinatukea tai toimeentulotukea saavat henkilöt, joiden edellytyksiä työllistyä avoimilla työmarkkinoilla tämä laki edesauttaa. Mahdollisuuksia osallistua koulutukseen ja muuhun työhallinnon tarjoamaan työllistymistä edistävään toimenpiteeseen tällä lailla edistetään.
Ja siellä säädetään aktivointisuunnitelman laatimisesta ja kuntouttavan työtoiminnan järjestämisestä. Ja siellä määritellään niin, että kohteena tämä on tarkoitettu henkilöille, joilla on työ- ja toimintakykynsä asettamien rajoitusten vuoksi. He eivät voi osallistua näihin normaaleihin julkisiin työvoimapalveluihin tai työhön. Ja tavoitteena on henkilön elämänhallinnan ja työllistymisedellytysten parantaminen. Ja nyt tässä kohtaa tehtävän uudistuksen tavoitteena olisi sitten lisätä heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden työ- ja toimintakykyä, hyvinvointia ja osallisuutta. Lisäksi tavoitteena on vahvistaa heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden mahdollisuuksia työllistyä työ- tai virkasuhteiseen työhön ja lisätä sosiaalihuollon työllistymistä ja osallisuutta tukevien palvelujen oikea-aikaisuutta, yksilöllistä järjestämistä ja asiakkaan mahdollisuutta valita. Ja lisäksi lisätä heikossa työmarkkina-asemassa olevien palveluiden ja tukitoimien, mukaan lukien sosiaaliturva, moninaista ja monialaista yhteensovittamista asiakaslähtöisesti ja joustavasti. Ja vielä tarkoituksena on selkeyttää heikossa työmarkkina-asemassa oleville henkilöille tarkoitettujen työpaikalla tapahtuvien sosiaalipalvelujen järjestymisedellytyksiä. Eli nämä on nyt tavoitteita, mihin pyritään vastaamaan. Ja tässä taustalla on tämä teostyöryhmän työ, johon äsken viitattiin. Ja tämä teostyöryhmä työskenteli edellisellä hallituskaudella ja selvitti sosiaalihuollon lainsäädännön ja palvelujärjestelmän kokonaisuuden uudistamistarpeita vuonna 2012 ja 2014. Ja tuolloin oli kuntakysely, jossa selvitettiin tarpeita. Ja kyselyssä kävi ilmi, että palveluun osallistuvien työllistymistä vaikeuttivat eniten mielenterveysongelmat, kehitysvamma, sosiaaliset ongelmat ja päihdeongelmat. Ja palveluiden tärkeimmät tavoitteet olivat toimintakyvyn ylläpito ja mielekkään tekemisen tarjoaminen. Ja palvelut toteutettiin kunnissa ja kuntayhtymissä pääosin työtoimintana työllistämisyksiköissä. Ja niistä edettiin heikosti kohti työelämää. Ja tämä teostyöryhmä esitti erillislakia ja loppuraportti annettiin lokakuussa 2014. Ja teostyöryhmä esitti, että laki kuntouttavasta työtoiminnasta kumottaisiin ja vammaisten työllistymistä tukevaa toimintaa ja työtoimintaa ja kehitysvammaisten työtoimintaa ja työvalmennusta koskevat säännökset kumottaisiin ja niiden tilalle tulisi nyt sitten uusi erillinen laki, jota sovellettaisiin sitten heikossa työmarkkina-asemassa oleviin henkilöihin. Ja tuolloin määritelmä oli, että kyseessä olisi siis työtön henkilö, jonka toimintakyvyn arvioidaan alentuneen vamman, sairauden, elämänhallinnan ongelmien, pitkittyneen työttömyyden tai vaikean sosiaalisen tilanteen vuoksi, ja jolla ei tästä johtuen tai on tästä johtuen merkittäviä vaikeuksia työllistyä avoimille työmarkkinoille. Eli tälle laajalle ryhmälle tehtiin sitten tämä esitys. Eli teostyöryhmä esitti, että luovuttaisiin erillisistä palveluista vammaisille ja vammattomille henkilöille ja samoin nyt kuntouttavassa työtoiminnassa olevasta työttömyyden kestoon liittyvästä edellytyksestä päästä palveluihin. Ja että tilalle tulisi palveluihin pääsy yksilöllisen palvelutarpeen perusteella. Ja sosiaalihuollon heikossa työmarkkina-asemassa oleville järjestävät palvelut keskittyisivät sosiaaliseen kuntoutukseen, joka jakautuisi työelämävalmiuksia edistävään sosiaaliseen kuntoutukseen ja osallisuutta edistävään sosiaaliseen kuntoutukseen. Ja että työvoimahallinnolla olisi päävastuu työllistymisen edistämisestä ja sosiaalihuollolla työelämävalmiuksien ja osallisuuden edistämisestä. Ja 2015 oli lausuntokierros, jossa pääosin suhtauduttiin myönteisesti näihin päälinjauksiin, mutta sitten kritiikkiäkin tuli. Ja ne liittyivät kustannusarvioihin
erityisesti sosiaalihuollon henkilöstön uudenlaiseen osaamiseen sekä asiakkaiden nykyistä yksilöllisempään tukeen liittyviin kustannuksiin sekä epäilyksiin työ- ja elinkeinohallinnon mahdollisuuksista vastata heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden työllistymisen edistämisestä. Ja sitten kuntien motivaatio järjestää sosiaalista kuntoutusta työttömyysetuutta saaville henkilöille oli sellainen, mitä epäiltiin. No nyt tullaan tähän esitykseen. Eli nyt tällä hallituskaudella, eli hallituskausi päättyi ennen kuin tuo teostyöryhmä uudistus lähti toteutumaan. Tuli hallituksen vaihdos ja nyt sitten tällä kaudella on ollut meneillään näitä erilaisia kärkihankkeita. Ja yksi niistä on mallit työllistymiseen ja osallisuuteen ja sen yhteydessä on nyt sitten tätä kokonaisuutta edistetty ja viety eteenpäin. Ja tämä uudistus toteutuisikin osana tuota kärkihanketta. Ja tässä ei ole nyt enää uutta erillistä valmistelutyöryhmää perustettu miettimään näitä uusia pykäliä, vaan tämä tapahtuu virkamiestyönä. Ja lähtötilanne on ollut nyt havaita, että tämä toimintaympäristö on aika lailla nyt muuttunut, kun meillä on tämä sote- ja maakuntauudistus ollut tällä hallituskaudella meneillään, jonka takia tätä vanhaa teostyöryhmäesitystä ei ole voinut sellaisenaan laittaa työn alle. Ja nyt sitten on pidetty ensimmäiset kuulemiset tuossa viime syksynä eri tahoille, järjestöille, kunnille ja erityishuoltopiireille. Ja vielä sitten on tarkoitus kuulla työmarkkinajärjestöjä. Mutta nämä kuulemiset oli hyvin alustavia, koska meillä ei ole vielä ollut mitään pykäliä esittää, vaan tämä on ollut tätä alustavaa, että missä nyt mennään tyyppistä kartoitusta suhteessa tähän teostyöryhmään. Mutta nämä kuulemiset on nyt järjestetty ja aikataulu on nyt sen kaltainen, että tämä esitys, mitä nyt valmistellaan, annettaisiin eduskunnalle syyskaudella 2018. Ja voimaantulo olisi 1.1.2020. Ja edelleen uudistuksen lähtökohtana on se, että luovutaan erillisistä palveluista vammaisille ja vammattomille henkilöille sekä työttömyyden kestosta palveluun pääsyn kriteerinä. Ja yksilöllinen palvelutarve tulisi olla lähtökohtana. Ja palveluissa tulisi vahvistaa tavoitteellisuutta joko niin, että tähtäimessä on työelämä tai sitten muu osallisuuden tukeminen. Ja lisäksi tulisi luoda mahdollisuuksia nykyistä yksilöllisempiin ja monipuolisempiin ratkaisuihin ja lisätä asiakkaan valinnan vapautta. Ja lisätä palveluintegraatiota eli yksittäisistä palveluista palvelukokonaisuuksiin ja keventää ja selkeyttää sääntelyä. Sekään ei ole ihan vielä ratkaistu, että tuleeko tästä erillislaki, kuinka monta pykälää tarkkaan ottaen tarvitaan. Vai tulisiko tässä sitten sosiaalihuoltolakiin? Tämän tyyppinen pohdinta on juuri meneillään. Ja maakunta- ja sote-uudistus ja nämä muut meneillään olevat uudistukset tuo oman mausteensa tähän työhön. Eli maakunta tulee jatkossa olemaan siellä sote-järjestäjänä. Ja tavoitteena tietysti sitten maakunnan oloissa olisi siirtyä palvelukokonaisuuksiin ja integraatioon ja siihen, että asiakas on keskiössä ja saa valita digitaaliset ratkaisut, hyödyntää paremmin. Tavoitteena on toki ollut myös kustannusten kasvun hillintä ja palvelujen vaikuttavuus. No, TEM valmistelee sitten kasvupalvelu-uudistusta ja siinä yhteydessä nämä työvoimahallinnon palvelut olisivat siirtymässä myös maakunnille. Eli hyvää on se, että maakunnassa nyt sit olisi nämä nyt kasvupalveluiksi kutsuttavat palvelut ja sote-palvelut, joita voisi sitten paremmin yhteensovittaa ja rakentaa palvelukokonaisuuksia. Ja TYP- ja ohjaamomalleja edelleen kehittää ja hyödyntää. Ja parhaimmillaan palvelutuotannon monipuolistuminen voi lisätä uusia palveluinnovaatioita myös osatyökykyisten työllistymisen tukemiseen. Näissä meidän kuulemisissa syksyllä, mitä meillä oli, niin nousi esiin
seuraavia asioita, eli juuri tämä kentän muutoksessa olo oli yksi iso havainto tietenkin. Eli tämä uudistus, joka ei ole vielä ratkaistu lopullisesti, luo epävarmuutta. Tässä on ollut monenlaisia asioita meneillään. On ollut meneillään näitä työttömien 3 kuukauden välein toteutettavia haastatteluita, on alueellisia työllisyyskokeiluita meneillään, toimeentulotuki siirretty Kelaan perustoimeentulotuen osalta ja sitten työmarkkinatuen rahoitusmuutos. Ja nämä erityisesti sitten näiden vaikeasti työllistyvien ryhmän on tehnyt eri tavalla näkyväksi ja he tarvitsevat paljon tukea ja heillä on merkittävä syrjäytymisvaara. Sitten toisaalta vammaisyleissopimuksen ratifiointi luo odotuksia. Ja näissä kuulemisissa on siis todettu, että näkemyksenä, että pitkäkestoisesta avotyöstä olisi luovuttava ja pyrittävä pois työkeskuslähtöisyydestä ja yksilöllisempään tukea sekä työllistymiseen että osallisuuteen. Ja tuetun työllistymisen työhönvalmennus on haluttu käyttöön. Ja edelleen näitä kuulemisten palautteita oli se, että tämä teostyöryhmän jako ja esitys siitä, että olisi työllistymistä edistävä toiminta ja osallisuutta tukeva toiminta, niin nähtiin edelleen relevantiksi. Mutta että palveluiden tavoitteellisuutta ja monipuolisuutta ja joustavaa käyttöä tulisi lisätä. Ja uudistuksessa pitäisi huomioida kuitenkin kokonaisuus, asiakkaiden tilanne, heidän sosiaaliturva, saamansa korvaukset tai kannusteet palveluiden ajalta, työmarkkinatuen rahoitus ja nykyistä laajempi palveluintegraatio. Ja myös työtoiminnan roolia pitäisi ja tehtävää pitäisi selkiyttää, eli että se on vain yksi väline muiden ohella ja käytettävä enemmän työ- ja toimintakyvyn arvioinnissa ja osallisuutta tukevana toimintana. Ja myös sitten työpaikalla toteutettavan työtoiminnan järjestämisedellytyksiä tulisi selkiyttää. Ja tällä hetkellä ollaan siis siinä tilanteessa, että valmistelu on nyt käynnistynyt. Nyt on meneillään erinäisten selvitysten tekeminen vielä. Ollaan esimerkiksi tilattu tuetun työllistymisen mallia koskeva selvitys, joka valmistuu kohta. Lisäksi arvioidaan näitä kustannuksia. Ne onkin sitten iso juttu, koska jos mennään yksilöllisiin palveluihin, niin totta kai se vaatii sitten myös resursseja, mutta toisaalta sitten hyvällä toiminnalla säästetään. Eli tämä on tietysti aina vaikea sitten euroiksi kääntää, mutta tätä nyt pyritään tekemään, niin kuin hallituksen esityksessä tulee nämä arvioinnit olla. Lisäksi tämä poliittinen linjaus esityksille pitää vielä hankkia, että käydä vielä tarkemmin tätä keskustelua läpi. Ja tavoitteena olisi mahdollisesti nyt sitten saada lausunnolle elokuussa tämä hallituksen esitys. Ja tiivistetysti vielä sitten keskittyisimme siihen, että tukisimme palkkatyöhön siirtymistä edes pieneltäkin osin, pieniinkin pätkiin, ja osallisuuden tukemiseen pitäisi kehittää uusia malleja. Niin nämä asiat mielessä, niin laadimme nyt tätä hallituksen esitystä. Tämän pidemmälle ja enemmän en voi tässä vaiheessa kertoa, mutta kiitos.